Moikka kaikki, ja tämä on mun viimeinen video, kun mä kuvaan enää puhelimella, koska mä en nyt löytänyt se mun puhelimen, ei kun kameran laturia, niin en voinut tätä videoa nyt kuvata sitten kameralla, mutta lupaan kuvata kaikki muut videot sitten vielä kameralla, eli tämä on viimeinen video, kun kuvaan puhelimella. Ja tämän videon aihe on siis tuo vaihtopetsit, ja olemme tosi hyväkuntoisia kaikki. Niin toivon, että sitten minun vaihtajankin kanssa, niin että hänelläkin on sitten hyväkuntoisia petsejä. Olen itsekin siis vaihtopetsi ja aloitetaan. Eli on tämmönen kissa, jossa lukee tuolla LPS. Tosi hyväkuntoinen ja tuolla on reikä. Mutta tossa on vaan tommonen pikkuviiva, jonka mä yritän sitten puhdistaa mahdollisimman hyvin. Se oli... No laskikaa itse sitten nämä numerot, koska mä en nyt jaksa. Sitten on tää tämmönen jääkarhu, joka on tosi hyvässä kunnossa. Tuolla on vaan jotain pikkulikoja tuolla. Mä yritän nekin puhdistaa ja sitten tuolla oli tommonen pikkulika. Yritän puhdistaa ne kaikki hyvin. Sitten on tämmöinen pupu, joka on vanha. Ja täälläkään ei ole mitään likoja, mutta se on vaan vähän kulunut tosta nenästä. Sitten on tämmöinen toinen pupu, joka on aika uusi. Siellä on reikä. Ei ole kauheasti leikitty tällä. Tässä ei ole mitään likoja tai mitään. Sitten on tämmönen seisova kissa, jossa on reikä. Ja tää on todella hyvässä kunnossa. Täällä ei niinku ole melkein mitään. Ehkä vähän kulunut jostakin tosta nenästä tyyliin ja sitten jostain tassuista ehkä. Mutta haluan siitä ainakin hyväkuntoisen petsin. Sitten on tämmönen ankka, jossa on reikä. Ja tää on tosi hyvässä kunnossa, mutta tuolla on vaan tommonen pikkulikatahra. Mä yritän senkin puhdistaa hyvin. Sitten on tämmönen tanskandokki. Tää on hyvässä kunnossa, mutta tuolla on vaan tommonen pikkuviiva, jonka mä yritän kans puhdistaa. Sitten on tämmönen hevonen, jossa on reikä. Ja tää on todella hyvässä kunnossa, mutta tuolla on vaan, ei kummalla puolella se oli tossa. Tuolla on vaan vähän sinitarraa, mutta mä saan sen helposti pois. Sitten on tämmönen toinen heppa. Tämmönen keltainen. Ja tuolla on tämmönen tähti. Täällä on jossain semmosia pikkulikoja, mutta mä saan ne hyvin puhdistettua pois. Sitten on tämmönen mäykkä. Tää on todella hyvässä kunnossa. Siis tää on parhaimmassa kunnossa mun petseistä. Täällä ei siis ole mitään likoja, ei yhtään mitään. Tää on vaan ihan pikkasen kulunut tosta nenästä. Sitten on tämmönen lammas. Tää on tosi hyvässä kunnossa, paitsi että tuolla on vähän kynsilakka, mutta mä saan sen kynsilakan poistoaineella pois. Ja tuolla naamassa on pikkasen tommosia vinkkejä viivoja, mutta mä saan ne tuolla kynsilakan poistoaineella kans pois. Siitä on tämmönen haisunäätä, joka itse asiassa on tosi uusi, koska mä sain tän eilen. Ja tää on siis todella hyvässä kunnossa, en oo sotkenut vielä yhtään. Ja siis tässä ei ole mitään likoja tai kuluneet kohtia, tossa on vaan pikku valmistusvirhe, eli en oo sotkenut yhdessä päivässä. Sitten on tämmönen koira, jossa on punainen magneetti, eli on aika vanha. Tämmönen koira. Sitten on tämmönen Bambi, joka on hyvässä kunnossa. Ja tuolla on reikä, mutta tää on vaan vähän kulunut joistakin kohdista. Sitten on tämmönen pikkukissa, jossa on reikä. Ja tää on tosi hyvässä kunnossa. Mutta tuolla on vaan vähän kynsilakkaa tuolla ja tuolla, mutta mä saan ne kans kynsilakan poistoaineella pois. Sitten on tämmönen krokotiili, jossa on reikä. Ja tää on tosi hyvässä kunnossa. Mutta tuolla on vaan 2 tommoista, joo, mä yritän nekin puhdistaa mahdollisimman hyvin. Sitten on tämmönen lammas, joka on hyvässä kunnossa. Mutta toi on vaan vähän kulunut tuo rosetti. Ja sitten täällä on kynsilakkaa näissä jaloissa, mutta mä saan ne puhdistettua kynsilakan poistoaineella pois. Sitten on tämmönen mäyräkoira, jolla liikkuu sitä pehvä muuten, mutta kun siitä vaan patterit loppu, niin nyt ne ei liiku. Tää on hyvässä kunnossa, mutta täällä on vaan vähän lähtenyt tuota väriä joistakin kohdista pois. Ja viimeisenä on tämmönen lehmä, joka on hyvässä kunnossa.